Miksi susta tuli joulupukki? Toi on kyllä niin paha kysymys. No mähän nyt on oikeassa työelämässä myynyt bensaa ja viinaa ja tuppervaareja. Ja sitten mä oon ATK-hommissa ollut esimiehenä ja mikrotukihenkilönä. Ja nyt mä oon eläkkeellä, että mä pystyn tekemään kaikkea tämmöistä teatterihommaa, joulupukkeilua. Mä en vanhemmiten jotenkin löysin itteni, että tykkään esiintyä. Tämmöinen interaktiivinen esiintyminen. Eli kun siinä on lapsia tai aikuisia ja ei ole käsikirjoitusta. Mä tykkään tehdä improvisaatiota. Tähän järjestystä partaankin. Ei tämmöistä ei voi käsikirjoittaa. Tässä kun vaan muistaa, että joulu on se sana. Se on mielenkiintoista, että kun mulla on toi kori ja siellä on karkkeja ja sitten semmoinen mutrusuu ihminen tulee jonnekin kauppaamaan ja sanoo, että ei mitään kuulu ja ota tuosta karkki, niin siitä mutrusuusta yhtäkkiä se niin kuin rupeaa loistamaan semmoinen ilo yhdellä karamellilla. No niin, ja tästä sitten kyytipojaksi karkkia. Ei vielä oikein poronpulkka kulje. Ne on suolannut tuolla. Heippa. Hei, kiva nähdä sinua. Kiitos, kiitos samoin. Mä olin tietoliikennealalla, että sieltä eläkkeellä. No ei tässä oikeastaan mitään raskasta ole. Joskus kun on jouluna oikein kova lumipöperökeli ja pitää mennä aikataulun mukaan, koska mä oon pitänyt semmoista minuuttiaikataulua, että perheen äidit voi olla aivan varma, että se tulee minuutille just silloin, kun on sovittu. Täältä saisi suut makeeksi. Koitan olla silleen, että niin kuin mä kysynkin, että onko kilttejä lapsia, niin mä aina kysyn iteltäni, että oletko sä nyt tarpeeksi kiltti. Ja sitten koitan vähän niin kuin vanhempiakin viedä siihen kiltimpään suuntaan. No oli loppujen lopuksi sitten aika hyvinkin porukkaa. En mä oikeastaan ole miettinytkään muuta kuin, että tätä tehdään niin kauan kuin keppi kädessä pysyy.